No niin, näyttää miten nopea tehdään paketti. Laitetaan Kotkaan menemään koepakettia kyllä. Katsokaa tarkkaan. Ottakaa mallia. Tuonne. Ei ole mitään paperia tunkemattoman väliin. Laitetaan vaan reunat tuolta auki. Sitten viilat tehdään tuolta noin kiertyy. Otetaan tuolta vähän ylimmästä pois. Heittämään noin nipparin tuolla jouktiin rinnastiin. Paketti mitä on itse tulostettu. Ansa ja vien posti ja sit se lähtee Kotkaan.